Aloitetaan. Beresheet 1.2, Genesis 1.2 sanoo: Maa oli autio ja tyhjä, pimeys peitti syvyydet, ja Jumalan henki liikkui vetten yllä. Selvä. Käydään jae läpi osa kerrallaan, sillä jokaisessa jakeessa on paljon pohdittavaa, jota meidän tulisi syventyä miettimään, jotta voisimme soveltaa sitä elämäämme ja säilyttää mielessämme, kehossamme ja ajatuksissamme. Aloitetaan siis.